Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Vuosi 2019 on nyt takana päin ja IoTechin YouTube-kanava kasvoi varsin mukavasti, yli 20 000 uutta tilaajaa, joten kiitos teille. Ensi vuoden tavoite olisi 50 000 tilaajaa, katsotaan päästäänkö sinne, ainakin videoita ja hommia se vaatii. Tällä videolla katsotaan vähän YouTuben analytiikkaa, miten eri videoita on katseltu ja kuinka paljon ne tienas rahaa. Ja kuten otsikkokin sanoo, niin erityisesti käydään läpi toi meidän suosituin video, jota on katseltu yli 2,5 miljoonaa kertaa. Se on semmoinen määrä katseluita, mitä ei Suomen suurimmilta tubettajiltakaan löydy. Lakko, Herba, Roni Back, Miisa, Ed Speaks. Joten käydään sen analytiikka läpi ja ennen kuin katsot videon loppuun, niin pistä kommentteihin arvaus, mitä veikkaat, kuinka paljon YouTube maksoi suomenkieliselle 10 minuutin mittaiselle videolle, jota on katsottu 2,5 miljoonaa kertaa. No niin, siirrytään tänne läppärille ja tänne YouTube-studioon, mistä näkyy kanavan omistajalle sitten näitä analytiikkaa ja tilastoja. Ja mennään suoraan nyt tähän meidän katsotuimpaan videoon. 2,5 miljoonaa katselukertaa. Tämä on julkaistu 15. päivä joulukuuta viime vuonna, eli aika lailla vuosi sitten. Ja tykkäyksiä 23 000, alapeukkui 2,9 000, kommentteja 1143. Tämä on aika hämmentävä tapaus. Ja tässä nyt oikeastaan varmaan näkyy tämä YouTuben algoritmi, miten se sit parhaassa tapauksessa toimii. Eli tämä video on ollut alun perin suomenkielinen kuvaus. Ja tässä ei oikeastaan sillä lailla ole ehkä ollut mitään muuta erikoista muuta, kuin tässä oli thumbnailissa toi isokokoinen televisio ja sitten Pupkin logo siinä televisiossa. Mutta joka tapauksessa, jos katsotaan analytiikkaa tästä videosta, niin 2,5 miljoonaa katselukertaa julkaisusta lähtien ja tienannut 483,75 €. Eli todella, todella surkea tulos. Käydään vähän läpi tätä videoanalytiikkaa, niin eikä täältäkin löydy syyt sitten siihen, minkä takia näin suurella katselumäärällä on suomalainen video tienannut näinkin vähän rahaa. Ja tätä videoa on katsottu tässä nyt ensimmäisen 3 viikon aikana 82 000 kertaa. Tämä olisi meille IoTechin kanavalla jo todella hyvä saavutus videolle. Tämä olisi tosi hyvä video. Sitten tässä on jotain tapahtunut tämän 3 viikon jälkeen. Yhtäkkiä tulikin muutamassa päivässä, 10. päivässä tuli 300 000 uutta katsojaa. Ja sen jälkeen tämä video onkin sitten sitä koko tammikuun ajan noussut 600 000 katselukertaan. Sitten maaliskuuhun mennessä on mennyt 1 000 000 katselukertaa läpi. Sitten täällä on tämmöisiä ihan satunnaisia pomppasuja yhtäkkiä 1,3 miljoonasta 1,6 miljoonaa on tullut tuommoisessa 13, kans niin kuin 10, tuommoisia viikon syklejä niin kuin yhtäkkiä tulee isoja pomppauksia. Sama täällä näin 2,1 miljoonasta kesäkuussa 2,5 miljoonaa kans muutama pari kolmen viikon aikana. Ja nyt tää onkin sitten tasoittunut tähän heinäkuun, tai oikeastaan elokuun alkuun, kun tämä 2,5 miljoonaa katselukertaa meni läpi, niin nyt sitä on sitten enää katsottu puolen vuoden aikana 30 000 kertaa. Eli aika käsittämätön tämmöinen nousujohteinen katselumäärä tälle videolle tuossa puolen vuoden aikana. Tämä video on 10 minuutin mittainen, mutta keskimäärin tätä on katsottu minuutti 26 sekuntia, eli tosi vähän aikaa. Sitten jos mennään eteenpäin tätä statistiikkaa, niin 38 miljoonaa näyttökertaa on tämä thumbnail näytetty katsojille, ja sitä on nyt katsottu 2,5 miljoonaa kertaa. Click-through-reitti 4,9%, se on ilmeisesti aika alhainen, että tämä on vaan joku YouTuben algoritmi on ottanut tänne ja näyttänyt tätä videoa kyllä todella paljon, josta sitten katselukertoja on tullut toi 2,5 miljoonaa. 97,5% on tullut browse features, mun käsittääkseni tämä on semmoinen, kun ihmiset selailee vaan YouTubea satunnaisesti, niin se sitten tulee siellä esille, 2,8% on haun kautta tullut. Hakusana, jos katsotaan, niin 8K on täällä näin ylivoimainen ykkönen, eli 8,5% liikenteestä tullut 8K-hakusanalla. Eli ihmisiä on tuossa alkuvuodesta kiinnostanut kyllä 8K-televisiot, kaikki hakusanat itse asiassa käytännössä liittyy tuohon 8K-televisioon.
Sitten yleisövälilehti, YouTuben data on nyt täällä vähän juntturassa, mutta 95% katselijoista on ollut miehiä, 5% naisia, 101,5% on ollut ei-tilaajia. Se kuulostaa vähän hurjalta lukemalta, mutta täältä nyt sitten löytyy selitys todennäköisesti noihin pieniin mainostuloihin, eli 33% videon katsojista on ollut Intiasta ja 8% Turkista, vajaa 7% Indonesiasta, 5% Irakista, 3,5% Vietnamista. Eli normaalisti meidän videoilla niin kuin suomalaisten katsojien määrä on joku yli 95%, mutta tässä videossa nyt poikkeuksellisesti tämä on lähtenyt jonkun YouTuben algoritmin myötä vetämään tuolla maailmalla. Ja tosiaan Intiassa toi 33% tarkoittaa sitten ilmeisesti sitä, että se näkyy ihan suoraan täällä mainostuloissa. Ja täältä Tulot-välilehdeltä nyt sitten 2,5 miljoonasta katselukerrasta 500 000 on semmosia, mitkä on sitten kerännyt rahaa, eli viides osa. Täällä on sitten vielä pilkottu toi tulo, mistä toi raha muodostui, eli 63% noista hypättävistä ennen videoa näytettävistä mainoksista. Sitten on bumper ads, eli 6 sekuntia pitkä, ei skipattava mainos, lähes 30%. Sitten on display-mainonta 8,4%. Ja tosiaan nyt yhteenvetona vielä, niin 2,5 miljoonasta katselusta ainoastaan viides osa on ollut monetisoitu. Ja tämä CPM-hinta, eli 1000 näyttökertaa kohti maksettava korvaus, on ollut todella todella alhainen, 1,62 euroa. Kun yleensä tästä puhutaan suurin piirtein 4-5 eurosta tai dollarista. Yhdysvalloissa se on varmaan huomattavasti saattaa olla jopa korkeampi. Täällä Suomessa se saattaa olla keskimäärin aika paljon alhaisempikin, varmaan joku 3 euroa ehkä noin suurin piirtein. Mutta joo, tämmöiset statistiikat löytyy nyt meidän 2,5 miljoonan katselukerran videosta. Ei kovin mairittelevat, nyt ainakaan tollain tulojen osalta. Sitten jos vielä vedetään vähän yhteen IoTechin 2019 vuotta, niin täältä vanhasta ohjauspaneelista saa aika hyvin dataa irti. Eli IoTechin YouTube-kanavaa on katsottu viime vuonna 13,6 miljoonaa minuuttia, keskimäärin 2 minuuttia 56 sekuntia. Ja videoita katseltiin 4,6 miljoonaa kertaa ja rahaa tämä koko kanava tienasi vuoden aikana 2925 dollaria, eli euroissa se nyt on vähän vähemmän, 2632 euroa. Tykkäyksiä tuli vuoden aikana reilu 75 000, alapeukkuja reilu 5 000, kommentteja eri videoihin reilu 16 500, videot jaettiin yli 12 000 kertaa. Ja kanava sai tosiaan uusia tilaajia, 21 313 kappaletta. Ennen kuin mennään näihin top 10 katsottuihin videoihin, niin katsotaan vielä loppuun nämä käyttäjien tiedot. Eli viime vuonna 75% katsojista oli suomalaisia. Mä uskon, että tänä vuonna se tulee olemaan aika paljon korkeampikin se luku, koska siellä ei ole poikkeuksellista 2,5 miljoonan katselukerran video mukana. Miehiä, yllätys yllätys, 94%. Katsojista 6,3% naisia. Sitten liikenteen lähteistä 64% on tullut tuolta ihan vain YouTubea selaamalla, 11% suositelluista videoista. Sitten tuosta mä en kyllä osaa sanoa, mikä toi channel page on, onko se sitten meidän kanavan sivujen kautta, ja 17% sitten ulkoisista lähteistä, eli jos meidän video on nyt sitten vaikka linkitetty IoTechiin tai johonkin muualle, niin 17% sieltä. Ja sitten missä tätä videoa on katsottu, niin 97% on katsottu YouTuben omalla katselusivulla, 2,5% sitten upotettuna johonkin muualle, eli varmaankin tuossa on aika lailla sitten IoTechin uutisiin on upotettu toi 2,5%. Ja sitten vielä lopuksi tässä top 10 videot, jos ne järjestetään tänne katselukertojen mukaan, niin tosiaan tämä Samsungin 8K-televisiovideo nyt oli ihan ylivoimainen, keräs viime vuonna liki 2,4 miljoonaa katselukertaa, mutta se on nyt täydellinen poikkeus tuolla meidän kanavalla. Kasasimme Suomen parhaan eSports-tietokoneen video, katsottiin viime vuonna sitten näistä meidän videoista nyt ehkä orgaanisesti eniten, eli reilu 145 000 katselukertaa, ja sehän tienasi sitten rahaa hulppeet $54. Ja kolmantena oli Suomen halvin pelinäppäimistö on paras. Tässä oli Deltacon tuommoinen 9,90 € kumikupunäppäimistö, 111 000 katselukertaa. Neljäntenä Lidlin halpa pelinäppäimistö, 103 000, melkein 104 000 katselukertaa. $22 tienasi tämä, eli itse asiassa
Tämäkään video ei tienannut takaisin tuon Lidlin 38 euron hintaa. Ja kasasimme 10 000 euron tietokone. Tämä on julkaistu jo heinäkuussa 2018 tämä video, mutta sitä katsottiin edelleen 2019 liki 80 000 kertaa. Ja tota, jos näistä nyt sitten vielä katsotaan eteenpäin, kasasimme Suomen parhaan budjetti-PC:n, tämä oli Kokkosen Juhan video, 66 900 katselukertaa. Sitten oli tämä Deltacon mininäppäimistö, 66 000 katselukertaa. Kasasimme Suomen parhaan alle 1000 euron pelitietokoneen kysymysmerkki, ja siellä oli Jimsin nallekarkit ryöstetty reilu 60 000 katselukertaa. Suomen halvin mekaaninen näppäimistö testissä 57 000 katselukertaa ja paljon mun setup-video 55 000 katselukertaa. Eli tuosta nyt voisi yhteenvetona vetää, että meidän kanavalla semmoinen tosi hyvä video on katsottu yli 50 000 katselukertaa. Jos nämä nyt järjestetään vielä tästä tulojen mukaan nämä videot, niin parhaiten tienannut videot on Samsungin telkkarivideon jälkeen oli paljon mun setup maksaa video, $141. Sitten toisena tai kolmanneksi oli tämä Kokkosen kasasimme Suomen parhaan budjetti-PC:n $123. Eli nämä tämmöiset yli 50 000 katselukertaa keränneet videot, niin tienaa tuommoista noin reilu $100. Ja jos nyt sitten suhteutetaan tähän näin, että rakennetaan itse mekaaninen näppäimistö, sen kulut oli esimerkiksi €270, niin se itse video tienasi alle $100. Eli liiketoimintana on nyt ihan yksi yhteen, ei kovin järkevää toimintaa. Tai sitten jos me kasattaisiin omilla rahoilla 1000 euron hintainen Ryzen tietokoneen, niin YouTube-mainostuloina se tuottaa alle $100. Eli ei kovin järkevä suhde tekemisessä siinäkään. Tai sitten jopa kasasimme 10 000 euron tietokoneen, niin se on tienannut viime vuonna $73. Videoiden tuloista yhteenvetona tämmöinen suomalainen 35 000 tilaajan kanava, jonka videoit katsotaan parhaassa tapauksessa semmoinen 50-150 000 kertaa, niin vuosittainen ansio tosiaan 2600 euroa, eli käytännössä ihan harrastustoimintana parisataa euroa kuukaudessa on tulot siitä. Mutta meidän se liiketoimintamalli ei perustu siihen, vaan se perustuu sitten noihin kaupallisiin yhteistyövideoihin, jotka sovitaan aina sen kumppanin kanssa sitten erikseen, ja niistä laskutetaan sitten jotain ihan muuta, mikä ei perustu näihin YouTuben maksamiin mainostuloihin sitten lainkaan. Semmoinen katsaus vuoteen 2019 YouTuben tilastojen valossa. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku. Tosin mä en ole kyllä varma, onko siitä mitään hyötyä. Tärkeimpää on se, jos tykkäät näistä videoista, niin tilaa tämä kanava. Siitä on oikeasti hyötyä tätä kanavaa tehdessä. Mitä isompi tilaajamäärä, sitä parempi. Toivottavasti saadaan tehtyä semmoista kontenttia, mistä nykyiset tilaajat tykkäis. Ja mahdollisesti tavoitetaan myös uusia katsojia ja sitä myötä tilaajia. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moro!